No joo, tässä keräilen vähän tien varrelta tukkeja. Pikkusen on niinkö kaukana tuolla nuo pinot. Vissiin kun ne on metän puolelta purkanut, ne on kahtanut. Vallit on levitetty tästä tieltä. Eikö herra purikuski kahtanut tuota vallin mukaan vai ja siihen purkan. Mulla on ihan autorattaa tuon ojan laijalla tuossa. Yletin suorana kun ottaa, niin saapi justiinsa keskeltä kiinni. Joo, nyt tuli mukavia pakkasaamuja. Tää on pyhäajan vissiin, oli hikiot pakkasella tuossa. Kestää tuota mehtäteille taas tulla. Tämäkin on yhtiö omia teitä. Melko lujaa runkosiahan ne ovat, että sehän se pintahan se tahtoo mennä liukkaaksi, jos se tuota plussalle menee. Sanovat, että ajaakaan niin pitkä. Ei rikki saa ajaa missään nimessä tuota pintaa. Sehän on tosi levä asia, sen ne ymmärtää kaikki. Ymmärtää kaikki, että se pinnan kun ajat rikki, niin se on peliin menetetty. Joo, mulla tässä on vähän niinku vaakan kalibrointi menossa. Näitä kuuluu, kun se tuu vaakan piippaalo. Nyt aikaisemminhan sitä ei ole kyllä kuulunut, kun se ei juttu. Riipuke ollut kunnossa, niin meillä on tuossa ollut hallilla ollut pari vuotta joutilainen yksi tuota vaakariipuken vaihetti. Se entinen ei enää pysynyt paineet sisässä, niin se muutama kouran jälkeen oli suoraan roikkuu aina tuo liukurin. Perjantaina laitettiin siihen. Tämä on kuin uusi nosturi, niin kuin ennen lastanukka tällä kyllä. Ei ole tuota klappia yhtä. Tuossa. Riipukkeessa. Tuo on kun jäätu kakkospangon päälle pahimman. On kylmä on viima tuossa kettinkään, kun levitin. Kävin tuon kameran nakkaamassa tuon pinoon päähän, niin meni luihin asti, vaikka on luonnollista lämpökerrosta olemassa. Luihin asti se vaan meni kyllä. On nämä pahimmolle kaukana tyhjää tuota alakkaa. Mitä älyttömiä kaahallisia repiimme. Kova on tuo tienlaita. Ei yritäkään tukijalka mennä läpi tuosta. Kai se on kuivunut tuo tienlaita tuossa. Sehän monesti vaikka ne pakkasille menneen. Niin. Vaikka se pakkasella on, niin se tahtoo nyyskähtää ensimmäisellä kourallisella vähän alaspäin. Maanantai aamua se on. Uusi viikko ja uudet kujet. Otetaan vaan tuolta, kun niin on matala tuo pinon nokka, niin ei oo. Ja linkkuu vielä pukkasin tuo, että se on. Mulla on tukijalka on tuolla ojan pohjalla. Mennään mennä vähän toisin. Matalan näppä ja tuo pinoni. Tuota vähän
zoomailla, että kylläkö minä ottamaan nämä kaikki tästä. Ei tarvi lähteä välillä tuota. En tiedä, on jotenkin tuon vaakan laittanut kuntoon, niin heti on semmonen epävarma olo, että onko tämä sinne päin. Aikaisemmin on kyllä sattunut, kun käynyt kahtamassa, vaan kun takanipu osuun alle ja saanut valmiiksi. Jalan kaatunut ja käynyt autosta kahtamassa, mitä se painaa kärry, niin se on saanut silmällä tehdä loppukuorma sitten. No, oliko tää liian nopeasti painaa? Onpa se optilinkki on tilattu nyt, se ei ollut loppuunsa kallis. Siihen voi luottaa ainakin, että se näyttää oikein. En ole koskaan ollut näin nosturivaakojen ystävä. Tyhjiä värkkäjiä. Se oli silloin aikana se missä oli ne punaiset isot numerot, mikä se oli, Loadmasteri 2000 vai mikä se oli. Sehän se oli semmonen, että kun piti vaan välin kunnossa, niin se pystyt suoriltaan alkaa nostelemaan, niin ne oli, sillä tuli tarkkoja kuormia sille. Tässä on tuolla jalalla on tuo puittaa, siinä on tuommoinen punainen tutti tuossa lattialla, mitä polokasta aina. Tässä ei ole, tässä on se mahtavissa uudemmissa Ulsterin kahvoissa olla, niin näissä kahvoissa jo, niissähän on niitä nappeja, että ne saa pitää pankosiirrot ja muut noin. Kahvojen ympärille tulee semmoset kehät, missä on pikkusia semmoset mikrokatkaisijoita. No tässä se on vielä vanhaan tyylin lattia. Tällä viikolla vähän näytteli vähän kaiken näköistä säätä, ei oikein. Ja ne muuttu pyhän aika. Perjantaina kun olen kahtelemaan tämän viikon säätä, että mitä se näyttää, niin ne on muuttunut koko viikonlopun ajan. En tiedä minkälainen keli se on. Se ei näyttänyt perjantain jälkeen, että se vanhoja ja mummojakin sateilee välille. Kilometriä matkaa tuu.
sahalle, niin tarvi alkaa navuttelemaan mitä maatalousnäyttelykuorumaa. Kohta alkaa olla pikkuhinko tuolla laittaa vielä semmoisia silittelypuita päälle. Tuolta nuo kolme ottaa, niin minä luulen, että mahtaa tulla aika magiista. Aikas magiista. Tehän nuo saa vitusta jäisestä tiestä irti, no kertti kyllä se lähtee, sekin on sinne kiviä sen verran. Eihän se kun se meni tuon. Oho, nyt on tolokossa joku vinkki. Ei ollut se myyjä, niin muistanut tuota, keltä ostettiin tuon. Olen muistanut lähettää niitä koukkuja, niin tämä on tämmöistä tyhjän värkkäämistä tämä kertingillaste. No miksi se ei nyt tuosta, kun se joskus asfaltti pihaltakin ei tarvitse nostaa, vaikka minä en painanut tarpeeksi. Tuo pikkuleuva kun laittaa tuohon ihan kettingin viereen ja painaa ja kauhaseen, niin se tuota, meneekö hyvin hyppää yleensä tuon leuvan päälle. Se oli jo alle ajosuojan päällä tuo ketti. Tätä on tuosta toiselta hippuolelta, kun näkyy olevan tuommoinen laveeri, vaan yksi kuorma levitelty tähän. Siitähän ne lähtee, kun ottaa kahta puolen. Vähän lyhyen näppeitä nämä. Toki näitä ei ole tuota pakolla venytetty pitkäksi. Ei varmaan ole kyllä ottaa nelipuolossa.
keskimitta. No senpä näkee, kun menee tuonne mittaan, että minkä pittua se laittaa mittariin. Mittari kun mittaaja siihen. Laittakaa tuosta kanavaa tilaukseen. Tykkäälkää, peukuttakaa ja jakakaa. Ja kehukaa kavereille kans, että mielettömiä videoita. Se oli vielä 90, aamulla mitä se oli, 94, kun se oli, mitä niitä oli jäljellä siihen 1000. Ei hirmu kaukana oo se ensimmäinen tavoite tälle kanavalle. Saa sen tonnin täytteen. Niin sen jälkeen alkaa sitten kahtomaan, että mikä se on semmonen seuraava tavoite. Hyvä, että jos kesälle saan täytteen sen 1000, niin ihan tuota tyytyväinen. En sillä painetta ota tuota. Tästä hommaa. Oh, hei, kun oli raskaat. Ei paljon keskemmällä on tarvinnut olla, tai kestänyt olla auto, kun justiinsa yltää pohja, kun laittanut tuonne niin kauan. Minä olen ne kaukana, kun pinokin on jo kaukana ja metän puolella on pohja puuttu. Yhden kuorman, vaan se ei tuo vaaka ookkeen silloin. En tiedä, jääkö sinne tuota nimmaa ilmaa sitten, kun se autonipun tein, niin auton nippu se meni. Se voi sanoa, että se oli sataisen tarkkuudella oikein, mutta tuota, kärry se lipsahti vähän yli. Kun se venähti takanippua tehessä, niin tuo väli aukasi tuolta kokonaan, niin sillä vissiin ilmaa oli. Ilmaa oli, ja minä sen nyt äskettäin vielä tuosta otin tuon puolikkaan nipun. Niin. Siinä laitoin sitten väliin taas kohdalle. Niin nythän tuo on pysynyt.
Ennakkovaroitus on paria tonnia ennen, niin ei tuu summa mutikassa mätkittyä älyttömiä. Ui, se on. Ei tarvi alkaa purkamaan sitten. Ja jos se on justiinsa siinä oikeassa painossa tuo varoitus. Sehän kohtaa. Oi saatana, nyt se purkaa tuon topinoa. Oot jo laittanut sen ja se on niin... Eikö tuu monesti katsottua tuota ruuttua? Sehän saattaa olla, että se on sankilon päässä jo varoituksesta tuo vaakaus, ja sitten kun otat tuolta jonkun 1,5-tonnisen kourallisen, niin siinähän on liikkaa jo sitten. Tuohon laittaa vähän korkeammalle tuo, kun se siltä puolelta tuota mittaa. Jos siihen jonkun sentin saas lisää korkeutta. Nyt katsotaanpa mitä se saapi olla. Saapi lua olla nyt. No, täällä menee kierrossa tuolle, joka niin eihän se sukella tuolla. Ketingin alla.
Minä eka luulin, että se purkaa tuonne pöydälle suoraan, kun mä oon tuota... Tämä on jo niinku valmiiksi mitattuja puita. Nämä on vaan sanoa, että on niin mahdoton. Viime viikolla on tullut noita tehasmittakuormia, eli niinku tukkimittaus. Mitkä pitää tukkimittauksen läpi mennä, että hän ajaa niitä nyt tämän päivän läpi. Piti vaihtaa tänne toiselle lajalle pihaa tämän purkuhommun.